Kerro, minkälainen sun perhe on ja millaista oli kasvaa ja aloittaa muusikon ura? No ei, mä muista. En mä tiedä. Ei mulla hirveästi lapsuuden muistoa. Brody syntyi 83. Mä muutin himasta veksi, kun mä olin 17. Mä kävin Ogeli Aalon yläasteen läpi musiikkiluokille. Ihan normaalit jutut. Tappelin ja vihasin ruotsin kieltä ja ei ollut Maikan vika. Ei mitään, niin kuin, ei mitään ihmeellistä. Mutsi ja faija jo taksiin ja mutsi on stadilla duunissa. Se on vieläkin duunissa Helsingin kaupungilla. Nyt jotain soittelin musaa, muuten veksi ja sitten perustettiin him. Ensimmäinen kappale, joka mut pisti liikkeelle tajuamaan musan merkityksen, oli se, että kun mun faija oli taksikuski ja se kuunteli Valo yössä -biisiä, Tuomari Nurmion kappaletta. Ja se aina niin kuin ajo pirssiin ja taksin katolla vilkkuu yön ainoa valopilkku. Taksin katolla vilkkuu yön ainoa valopilkku. Eka keikko, missä mä sain fyrkkaa, oli 13-14-vuotiaana niin kuin baarissa. Silloin mä soitin bassoa. Et aika kauan mä oon sitä tehnyt. Kyllä. Ja hirveän vaikea erotella, että miksi. Ehkä vaan sen takia, että mun mielestä musiikki on hirveän kivaa. Se on haastavaa ja siinä tapaa niin ihmeellistä jengiä. Että se on kiinnostava duuni, jos tänne duuniksi haluaa kutsua. 1, 2, 3, 4, 5 times. I love this guy! '97 tuli ensimmäinen levy. Greatest Love Songs Volume 666. Joo. Tiedäkin meidän paras levyn nimi. Onko näin? On ehdottomasti. Mitäs muuten noissa muuten kysyä, kun noissa aina niinku vastakohti on Deep Shadows, Brilliant Highlights, no nyt on Venus Doom, Dark Light, mikä tuli tuossa noin tullut mieleen. Onks nää sen takia, ettei niinku jengi pääse oikein sisään, että mikä tässä levyssä on haettu, vai kun näissä ei kuitenkaan mitään teemalevy varsinaisesti? Him on niinku kollektiivisesti niinku Jamie Lee Curtis ilman ennen sitä sen sukupuolileikkaus, mikä sille kuulema tehtiin, kun se syntyi hermafrodiittina. Et ehkä me ei olla vaan niin päättäväisiä. Se liittyy myös mun mielestä musiikkiin siitä, että me ollaan metallipäitä, joilla on kuitenkin suuret sydämet. So keep on pretending. En mä tiedä, nyt se alkaa jopa tylsistyttää itseä, siitä tullut niin itsestään selvää. Mutta sitten taas noiden levyjen nimissä, niin niissä on kaikki oma tarinansa, henkilökohtainen tarina mulle. Ja mun mielestä on tärkeää, että levynimi on helposti muistettava. Ja kun me tehtiin debiuttilevy, niin mun mielestä se oli vaan hirveän hyvä, että sen nimi oli Greatest Love Songs. Koska se oli mun mielestä semmoinen niin kuin koppava veto noin niin kuin teinimiehinä. Palataan Hartagrammiin vielä hetkeksi. Kun sä piirsit tän, niin tuliko sulle, tai ois ikinä pysty ajattelemaan, että se lähtee näin No tänäänkin nähtiin monta ihmistä, jolla on Hartagrammit tatuoituna tai... Joo, siis kyllä hiffasit heti, että se on hyvä symboli ja mä oon tykännyt aina noista symbolimeiningeistä kuitenkin. Oli ne sitten poliittisia tai uskonnollisia tai niin kuin liittyen populaarikulttuuriin tai vaatetukseen, mutta enhän mä sitä yksistä symbolia voi viedä eteenpäin. Ja se on vaatinut, että on saanut sen joku oikea teepaan johonkin oikeaan kauppaan oikeaan aikaan ja ihmiset on yhtäkkiä alkanut diggaa sit myös BAMin kautta ja sit se on niinku räjähtänyt käsiin. Mut onhan se niinku, jos noin symbolina graafisesti ajatellen, niin hyvin epägraafiselta ihmiseltä, niin on se niinku loistelias keksintö. On se niinku periaatteessa mun onnistunein niinku työ koskaan. Niinku including music. Et mun mielestä se on paras juttu, minkä mä voin jättää jälkeeni. Tieto mainitsit BAMin. Sä mainitsit sen viimeiseksi. No niin, jatkamme. Kerro, milloin tapasit herran eka kerran ja mitä te olette yhteisinä vuosina tehneet?
Se oli joskus 2001. I was introduced to him in May 2000 on my way to a skate contest. And I was reading a one-page article, and I was so impressed with the lousy one page that I went right to the record store to get the album. Seuraava kerrassa tuli Helsingin skeittailemaan, teki jotain skeittidemo-juttuja tai kuvaa tai video. Mä en muista edes, oliko se Arto Saari, olisiko se silloin rikkonut jalkansa. Se ei ollut Helsingissä, niin mä olin tavallaan jotenkin ainoa tuttu kytky. Ja mä pidin sit huolta viemällä sen baareihin ja syöttämällä sille poronlihaa ja niinku kantamalla sen reppuselässä takas hotelliin, kun se väsähti. Sitten meistä tuli niinku tavallaan sitä kautta kavereita ja sitten tuommoinen niinku once in a lifetime niin, tyyppinen. Noit ei voi niinku korkeammallakaan matematiikallakaan laskea. Kaunis sattuma. Meillä on paljon kauniita sattumia niin bändin kanssa ja bämin kanssa. On niin paljon tosi tuurijuttuja kanssa, jotka saattaa vaikuttaa bändin sukseeseen. Se on ihan täysin mahdoton sanoa, että missä me oltaisiin, jos ei olisi bämiä. Mutta sitä on ihan turha spekuloida.